Olen Big Rigs ja olen nähnyt kaikenlaista Kaliforniassa, Losissa ja joka mahdollisti sen, että tässä on tää meidän peli. Katsotaan tän nopeasti läpi, että mun rupee ihan särkeä päätä, kun mä ajattelen tätä paskaa. Pelattavuus on paskaa, graffat on paskaa, asetukset on paskaa, high score on vitun paskaa. Ja ainoa mikä kiinnostaa, no Night Ride näyttäisi kaikesta kiinnostavimmalta. No niin, vitun paskaa. Lataa se paskaa. Mitähän vittua se edes lataa? Tää on siis ihan oikeesti tää meidän peli. Vittu mä kuolen vanhuuteen. Mennään Windowsiin. Oli pakko kokeilla random race, mutta mitenkähän siinä kävi? Mä oon sanaton. Tuo pomppi kuin aropupu. Tää? Okei, siis... On ainakin niinku tehot löydetty autoa, et niin se pystyy tosta... ja totta kaihan se pystyy siltoinkin läpi ajaa. Niin, mihinkä helvettiin me lähdetään? Niin, vitun uskomatonta. Okei, mitäs nyt tapahtuu? Siinä vaiheessa kun munkin näkö ja kuulo rupesi heittämään versettä, oli pakko kokeilla GUIT.